Katso tätä vietnamilaista miestä. Hän on se, joka työnsi suolensa takaisin vatsaan jatkaakseen taistelua. Eräällä kertaa hän ja hänen toverinsa hyökkäsivät amerikkalaisjoukkoja vastaan, mutta joutuivat valitettavasti vihollisen alueelle. Hänen joukkuekaverinsa tapettiin ja hän itse haavoittui vakavasti ja menetti tajuntansa. Kun hän heräsi, hän huomasi suolensa työntyvän ulos kehostaan. Katsoessaan ylös hän näki 3 amerikkalaissotilaan lähestyvän. Huomatessaan hänen olevan yhä elossa, he jatkoivat ampumista ja osuivat häneen vielä 2 luodilla. Epäröimättä hän repi luodit irti, työnsi suolensa takaisin sisään ja lähetti aseellaan kaikki 3 sotilasta taivaaseen. Sen jälkeen hän sitoi haavansa, mutta amerikkalaiset eivät säälineet häntä, vaan jatkoivat tauotonta tulitusta hänen asemaansa kohti. Hän oli yksin ja otti kaikki vastaan, vastaten tuleen yhä uudelleen. Tämän seurauksena hän tuhosi kokonaisen joukkueen. Puolet heistä kaatui, kun taas toinen puoli pakeni pelosta. Tämä on seurausta isänmaan puolesta uhrautumisen hengestä. Kun katsoo tätä mitalipinoa, näkee, että kyse ei ole vain yhdestä hetkestä. Tämä on hänen tyylinsä.